ja näin se Marko Wave-rankkari jälleen onnistui ja katsotaanpas mitä siellä Hopsu näyttää, ilmeisesti jotain että korkeaa mailaa tai muuta, mutta kyllä se hyväksytty maali on Marhatalon Marko. Kyllä on Hopsu voimata tämä edessä, ei vaan kerta kaikkiaan mahda mitään ja korkeaa mailaakin Hopsu siellä näyttää, mutta korkeaa mailaa näyttää myös tuolta videotaululta.